Tervetuloa tähän meidän mahdollisuuksien kesään 2021 infoiltaan kesäpikkuduunareille ja heidän huoltajille. Tosi mukava, että olette päässeet kuulolle. Ja tehdään tästä tosiaan yhdessä sitten semmoinen todellinen mahdollisuuksien kesä Limingassa. Mun nimi on Kaisa. Ja sitten hankkeesta myös Johanna on tuolla linjalla. Ja sitten Omapaja Oy:stä Matti Jääskeläinen on kertomassa meille sitten tuosta kevytyrittäjyydestä. Miten nuoret sitten toimii kevytyrittäjyydestä. Ihan tässä alkuun vielä lyhyesti tästä meidän Pikkuduunia-hankkeesta. Eli tosiaan Pikkuduunia on Limingan kunnan toteuttama 2-vuotinen ESR-hanke. Ja Pikkuduunia-hanke auttaa liminkalaisia Pikkuduunin tekijöitä ja tarjoajia löytämään toiseensa. Ja tosiaan nyt sitten tässä kesää Pikkuduuni-kampanjassa niin tehdään hommia sitten yhdessä nuorten kesätyötekijöiden kanssa ja sitten kotitalouksien. Ja muuten sitten työskennellään myös noiden yritysten ja yhdistysten kanssa. Ja tosiaan mahdollisuuksien kesää Limingassa 2021 on tämän meidän kesäduunin kampanjan nimi. Ja ihan niin kuin sanan mukaisesti, niin tarkoitus on mahdollistaa asioita. Eli tietysti teille nuorille mahdollistaa sitä kesätyötä. Et kun tietää, että viime kesänäkin koronan vuoksi, niin kesätyöt oli vähän kortilla ja sitten toisaalta taas niin kuin kunta, kun hienosti yhden ikäluokan työllistämisen mahdollistaa täällä Limingassa, niin on kuitenkin sitten paljon eri ikäisiä nuoria, jotka haluaisivat kesätöihin, mutta ei sitten ole niitä löytäneet tai näin, niin me on sitten haluttu tarjota tämmöinen yksi mahdollisuus lähteä niitä kesäduunia tekemään ja saamaan sitten niitä hyviä kesätyökokemuksia. Ja toisaalta sitten halutaan mahdollistaa myös niin kotitalouksille, kun tietää, että meillä perheilläkin on ollut sillä lailla haasteellinen vuosi ja näin, niin mahdollistettaisiin myös semmoinen, miten se sanoisi, niin oikea kesäloma ja vähän tämmöinen helpompi kesä, että voisi sinne kotiin sitten ottaa sen pikkuduunarin sitten tekemään sitä työlistaa vähän lyhyemmäksi ja myös niin tuo semmoinen uusi mahdollisuus esille, että kotitalouskin voi tosiaan toimia työllistäjänä, ei se itse asiassa ole niin hirveän vaivalloistakaan. Pikkuduuni on monien mahdollisuuksien pikkuduunia. Tosiaan osalle nyt tänä kesänä syntyy ihan ensimmäinen kesäduunikokemus ja osalla on jo jonkun verran sitä aiempaa kokemusta. Mutta ihan jokaiselle kesäpikkuduuniin lähtevälle tämä on se tärkeä mahdollisuus ja tässä kerätään niitä kokemuksia ja taitoja sinne tulevaisuuden työelämää varten. No niin, kyllä. Yes. Ja tosiaan ihan mukavasti meillä alkaa niitä pikkuduunejakin olla pikkuhiljaa kasassa. Ja nyt, mitä nyt on tähän mennessä tullut yhteydenottoja, niin on aika paljon tämmöisiä maalauskeikkoja tarjottu. Sitten on ollut ihan erilaisia niin kuin piha- tai puutarhatöitä. On ollut ikkunanpesukeikkaa, ruohonleikkausta, ihan siis tämmöisiä niin kuin koko kesän ruohonleikkaussoppareitakin on tehty. Ja ylipäänsä tämmöiset ulkotyöt on ollut nyt suosittuja. Mutta tosiaan niin, jos tästä listasta ei itselle semmoista niin mieluisaa hommaa löydy, niin sitä voi lähteä miettimään, että mikä se olisi se just mun tai sun näköinen sopiva kesäpikkuduuni. Voi lähteä miettimään sitä, että tosiaan mikä itseä kiinnostaa, mitä on aikaisemmin tehnyt, minkälaisista kotitöistä tykkää tai mitä ruukaa siellä kotona tehdä, minkälaisia taitoja on karttunut niissä harrastuksissa, missä on mukana. Ja sitten voi haastatella vaikka sitä omaa mummoa, että minkälaiselle pikkuduunarille hänellä voisi sitten olla tarvetta. Ja tietenkin näin
korona-aikana esimerkiksi erilaiset ulkona tehtävät työt on ihan turvallisia. Ja kun meillä tosiaan on nyt se valmennus tulossa, niin jos ei niinkö vielä tähän mennessä ole itselle syntynyt sitä ajatusta, että mikä se voisi olla just se mun pikkuduuni, niin siellä me yhdessä pallotellaan niitä ideoita ja ajatuksia ja autetaan sitten, jos on jo ehkä joku niinkö mielessä, että mikä se voisi olla se mun vähän niinkö kärki tuotekin tai palvelu, että jos on niin kuin monta, mitä haluaisi niin kuin tehdä, niin mikä edellä tavallaan voisi lähteä sitten vaikka markkinoimaan sitä omaa palvelua, niin semmoisia juttuja käydään siellä valmennuksessa läpi, autetaan niin kuin jokaista löytämään se oma juttu ja tälle, että mitä sitten lähtee tarjoamaan niihin kotitalouksiin. Ja mistä niitä kesäpikkuduuneja sitten löytyy? No, tosiaan mehän ollaan tässä Kaisan kanssa etsitty ja välitetty niitä kesäpikkuduuneja ja joitakin mätsejäkin hän tässä on jo päästy tekemään. Mutta tosiaan sun omalla aktiivisuudella on myös iso merkitys, että mehän tietysti toivotaan, että kotitaloudet sankoin joukoin lähtee työllistämään nuoria ja ovat yhteyksissä ja näin, mutta tosiaan niin kun puhutaan piilotyöpaikoista, niin tässäkin tapauksessa niin niitä voi olla myös ihan siellä vaikka omassa naapurustossa niitä mahdollisia pikkuduuneja tehtäväksi. Ja kaikki ei ole välttämättä hoksannut tätä hanketta vielä. Ja kannattaa itsekin ja vähän niin kuin rekrytää vanhemmat ja sukulaisetkin sitten siihen levittämään sitä sanaa ja vähän niin kuin etsiskelemään myös niitä pikkuduuneja omasta sieltä lähipiiristä tai naapurustosta. Ja pitää vähän silmiä ja korvia auki, niin niitä saattaa sitten yllättävistäkin paikoista pompsahella. Ja näihinkin asioihin ja nimenomaan tähän markkinointityöhön, että miten sä voit lähteä sitten niin kuin käytännössä etsimään niitä, minkälaisia juttuja siihen tarvitaan ja materiaaleja näin, niin saat sitten tosiaan paljon vinkkejä niin siellä valmennuspäivässä. Jos et vielä ole tuossa meidän kesäpikkuduunarit WhatsApp-ryhmässä, niin siihen kannattaa liittyä. Ja sielläkin niitä voi tulla sitten niitä pikkuduunitarjouksia. Ja tosiaan sitten tuolta, jos olet Facebookissa, niin kannattaa ottaa myös tuo meidän pikkuduunia Limingassa ryhmä seurantaa. Tässä nyt näkyy oikeastaan niin kuin tämä koko polku, mitä tässä nyt yhdessä sitten kun kesäpikkuduunarina pikkuduunia hankkeen kautta teette, niin minkälaisia vaiheita tähän liittyy. Eli kun olette tuossa olleet meihin yhteyksissä, moni on sieltä netin kautta sen lomakkeen täyttämällä, niin ottanut ensi alkuun yhteyttä. Ja sen jälkeenhän me on sovittu sitten se tapaaminen, eli kaikki teidät ollaan nyt, ketkä tähän mennessä on yhteyttä ottaneet, niin ollaan tavattu ihan kasvokkain ja vähän tutustuttu puolia toisin. Ja tosiaan tämä alkupuoliskohan on tämmöistä vähän niin kuin infopainotteista, että saatte semmoisen niin kuin vähän käsityksen siitä, että mihin olette nyt niin kuin lähteneet mukaan. Mutta tästä eteenpäin se on sitten paljon sitä omaa niin kuin tekemistä ja päästään niin kuin oikeasti sitten hommiin niin sanotusti. Ja tosiaan toi, mikä nyt toivottavasti kaikilla on jo kalentereissa valmiina, eli tuo 8.5. ensi viikon lauantai, niin tämmöinen valmennuspäivä 10-2, niin teille semmoinen oikein tehopaketti siellä nyt näistä kesäduuneista ja kevytyrittäjyydestä, ja saatte niin kuin kaikki tarvittavat taidot ja tiedot siellä sitten niiden pikkuduunien tekemiseen, ja niin kuin sen valmennuksen jälkeen, kun olette sen käynyt, niin on varmasti semmoinen, niin kuin, jos ei nyt aivan niin kuin kirkkaimmista kirkkain kuvaa mielessä, että mitä nyt lähden tekemään, niin ainakin semmoinen aivan huippuaihio niin kuin siitä palvelusta varmasti olemassa, että mitä mä lähden nyt tarjoamaan. Tai sitten ainakin tiedossa se seuraava pikkuduuni, että mikä se sitten voisi olla. Ja on sitten, otetaan haltuun siellä se tosiaan se laskutusjärjestelmäkin, että on semmoinen turvallinen olo lähteä myös sitten sitä ekasta keikasta laskuttamaan. Koska sekin päivä sitten koittaa ja se on hieno tunne, kun sen saa sen ensimmäisen laskun lähettää sitä ekasta keikasta ja rahat kilahtaa sitten tilille ja
tietysti olette monta kokemusta rikkaampia sitten jo siinä kohtaa. Ja tosiaan kun tässä matkan varrella, niin tästä kun sitten lähdetään eteenpäin, niin me etsitään yhdessä ja löydetään niitä keikkoja sieltä kotitalouksista. Nehän voi tosiaan tulla vähän eri reittejä. Ja koko matkan ajan niin sä saat apua ja tukea täältä meiltä hankkeesta ja myös tuolta omaa pajalta sitten. Ja myös muilta kesäpikkuduunareilta. Eli kun tässä meillä on tämmöinen mukava porukka nyt lähdössä matkaan, niin kannattaa hyödyntää myös se vertaistuki ja tosiaan tulla sinne ryhmään mukaan. Ja sillä ryhmässä voi vaihtaa ajatuksia ja kokemuksia ja vaikka vinkkejä. Ja sekin, että te voitte tehdä myös yhteistyötä. Et nytkinhän meillä on jo tässä kaveriporukoita lähtemässä niin kuin yhdessä tekemään keikkaa, että aivan hyvin onnistuu homma myös sillä tavalla, varsinkin tämmöiset vähän isommat vaikka maalausuraakat, niin mukavakin voi olla sitten toisen kaverin kanssa siinä maalailla. Ja joo, sittenhän me tässä suunniteltiin semmoistakin, että joku kaunis päivä tuossa kesäkuun puolella, niin voitaisiin vaikka järjestää sitten tämmöinen puistopiknikki tai joku kokoontuminen, missä voitaisiin sitten yhdessä myös nähdä ja saisitte tutustua sitten muihin kesäpikkuduunareihin, mutta siellä valmennuksessahan myös on sitten siihen erinomainen mahdollisuus. Mutta nyt sitten... Tosiaan meidän kesäpikkuduunarithan työskentelee kevyt yrittäjinä ja tässä asiassa sitten tehdään yhteistyötä tuon laskutuspalvelu Oma Paja Oy:n kanssa. Ja nyt sitten päästetäänkin Matti Jääskeläinen Oma Paja Oy:stä ääneen kertomaan siitä, että mitä se tarkoittaakaan, kun nuori tekee keikkaa kevyt yrittäjänä. Ja nyt sitten Matin esityksen jälkeen myös teillä vanhemmilla on hyvä hetki esittää niitä kysymyksiä, mitkä on jäänyt sitten mietityttämään. Olepas hyvä, Matti. No niin, hyvää päivää. Minunkin puolesta tosiaan mä oon Jääskeläisen Matti Oma Paja Oy:stä. Ja meillä on tämä palvelu, mitä kautta sitten nuoret tekee näitä laskuja teille. Ja niin jos kerron vähän omapajasta, omapaja on perustettu 2010-2011 ja niin mä oon itse 5 vuotta tehnyt eri toimialan kevytyrittäjien kanssa yhteistyötä ja auttanut kevytyrittäjiä omassa työssä. Kotitalouksille tämä työn tekeminen itsessään tai työn teettäminen on helppoa. Tekijöille se on helppoa, eli tekijät laskuttaa meidän palvelun kautta kotitaloutta. Kotitalous maksaa siitä työstä sitten meille sen laskun. Ja kotitalous on maksanut meille sen laskun, niin me tilitetään sitten se lasku. Maksetaan verot verottajalle ja loppuosa maksetaan sitten palvelumaksun jälkeen, kun tekijät maksaa palvelumaksua meille, niin loppuosa maksetaan sitten sille tekijälle palkkana. Eli se on erittäin vaivaton kotitaloudelle teettää työtä. Ja palvelumaksu sisältää sitten vastuuvakuutuksen ja tapaturmanvakuutuksen toiminnalle. Eli se on siltäkin puolelta sitten vakuutettu se toiminta, että jos joku tapaturma tulee, niin se on ihan tapaturmavakuutettu se toiminta sitten myös. Ja eikä tässä minun puolelta tämän monimutkaisempaa vaihetta ole. Pikkuduunareiden työn tekeminen on tarkoitus tehdä helpoksi ja me toivon mukaan pystytään auttaa siinä myös kotitalouksia ja pikkuduunareita, että se työn tekeminen on helppoa ja ne saa sitä työtä kesäksi. Ja meillä on hyviä kokemuksia, hyviä esimerkkejä, hyviä tarinoita siitä, että mitä kesätyö voi olla ja mihin kesätyö voi jopa kasvaa siitä kesätyöstä. Että on hyviä tarinoitakin myös siitä. Eikä tässä minun puolesta tämän monimutkaisempaa esitystä saa aikaa, vaan viivat on aika suorat tässä vaiheessa toimintaa. Eli kevytyrittäjänä, kun toimii tekijä, niin tekijä rekisteröityy tosiaan meidän kotisivulta palveluun. Ja tässä tapauksessa etsitään sitten niitä työtehtäviä pikkuduunien kanssa kautta sitten itse aktiivisesti haetaan,
haetaan ja markkinoidaan omaa toimintaa. Ja sitten laskutetaan meidän laskutuspalvelun kautta se työ ja saadaan palkka ja toiminta on vakuutettu meidän kautta sitten myös. Ja meillä löytyy palkkalaskuri, löytyy omapaja.fi-sivustolta, niin sitä palkkalaskurilla voi laskea vähän, että mitä pikkunuurana niin duunari pitää laskuttaa, että saa tietyn verran palkkaa sitä työstä. Ja siinä ollaan sitten valmennuspäivänä, kun meillä se 8.5. se valmennuspäivä, niin käydään vielä tarkemmin sitten hinnoittelua läpi, että siitä saa tiedon ja tietää sitten sen päivän jälkeen, että mihin hintaan mä lähden myymään tätä omaa osaamista. Kyllä, yes. Joo, jatka vaan. Aloita vaan, kun kerran pääsit alas. Eli sitten vielä koottiin tämmöinen hyvin tiivis kesäpikkuduunarin muistilista. Että tosiaan siinä vaiheessa, kun aloittaa kesäpikkuduunarina tässä meidän hankkeessa, niin tietenkin hankkeen kannalta tosi tärkeää on, että kaikki kesäpikkuduunarit täyttää tuon hankkeen aloituslomakkeen, että saadaan sitten myös rahoittajalle tietoa, että minkä verran tekijöitä meillä on hankkeessa matkassa. Sitten aika napakan aloitusmateriaali paketinkin siinä vaiheessa saa, johon kannattaa ilman muuta tutustua ja sitten lähteä mukaan tuohon viikon päästä lauantaina olevaan valmennuspäivään. Ja sitten tosiaan siellä jo ennen tuota valmennuspäivää, mutta sitten myös tuolla valmennuspäivässä sitten mietitään, että mitkä ne voisi olla juuri sulle niitä sopivia pikkuduuneja. Ja tosiaan ollaan apuna ja kaverina sitten myös sen sun oman ilmoituksen laatimisessa, jos haluat sitä vaikka sinne pikkuduun ja Limingassa ryhmään käydä sitten jättämässä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun teet sitä kesäpikkuduunia, niin totta kai kannustetaan siihen omaan aktiivisuuteen ja oma-aloitteisuuteen. Että osa tietenkin keikoista, mitä hankkeelle niin sanotusti on tarjottu, niin välitetään teille sitten eteenpäin, mutta totta kai saatte vapaasti ja itsenäisesti etsiä myös teille niitä ihan omia keikkoja, mutta niidenkin kohdalla tietenkin toivotaan, että ilmoitatte niistä sitten meille, että saadaan sitten tuonne hankkeen raportointiin nekin ylös. Niin ja lähinnä, että pysytään kärryillä vähän siitä, että mikä se on se teidän työkuorma ja vähän niin kuin aikataulut ja muut, että sillä lailla niin kuin osataan sitten myös tarjota sitten sopivassa suhteessa niitä duuneja myös eteenpäin. Semmoinen käytännöllinen vaan ajatus siinä taustalla. Ja tosiaan niin sillä lailla, niin kuin on teidät tavattu, niin tietääkin, että olette niin kuin reippaita nuoria ja semmoisella asenteella varmasti ne keikatkin hoituu. Ja muistakaa myös nauttia ja sillä lailla niin kuin muistaa, että se on myös teille semmoinen, jokainen on ainutlaatuinen kokemus, että semmoisella hyvällä fiiliksellä, kun tekee, niin on mukava tehdä duunia. Ja sitten tärkeä asia tietysti tähän turvallisuuteen liittyen, niin on aina noudattaa tämän toimeksiantajan ohjeita ja huolehtia sitten omalta osaltaan myös tuosta koronaturvallisuudesta, että on käsihygieniat ja jos toimeksiantaja pyytää, että pitää maskia, niin sitten tietysti pidetään, että toki noissa ulkotöissä, niin voi olla, että sen kanssa saa olla vähän rennommin ja toivotaan tietysti koronasuhteen semmoista hyvää kesää, mutta että nämä on nyt tietysti semmoisia tärkeitä asioita kuitenkin muistaa, että mennään sitten vaan terveenä töihin ja niin edespäin. Ja juuri tämä, että toistamme itseämme, mutta kun me ollaan täällä teitä varten, niin hyödyntäkää se tuki ja ei ole niin pientä kysymystä, että missä ei voisi olla yhteyksissä, että kaikessa autetaan. Ja myös kyllä vanhemmat voi olla reippaasti meihin yhteyksissä, jos tulee jotakin niin kuin kysyttävää, että vaikka se nuori kesäpikkuduunarina toimii, niin mielellään myös vanhempien kanssa vaihdetaan sitten kuulumisia ja vastataan teidän kysymyksiin, jos jotakin herää. Kyllä.
Ja sitten kun tuossa alussa täytettiin tuo aloituslomake, niin tähän hankebyrokratiaan nyt kuuluu, että kun hankkeessa päättää työt, niin täytetään sitten tuommoinen lopetuslomake. Tai jos sä haluat jatkaa pikkuduunia esimerkiksi ensi syksynä, niin sä voit jatkaa hankkeen asiakkaana ja omaa pajan asiakkaana ja tehdä sitä kautta sitten pikkuduunia myös vaikka koulun ohessa syksyllä. Ja myös hyvä vähän semmoista reflektiota tehdä aina sitten keikkojen päätteeksi ja miettiä, että mitä sä niin kuin oot tässä oppinut. Hyvä ajatus on myös pyytää palautetta vaikka näiltä toimeksiantajilta ja miksei meiltä Kaisan kanssakin, me mielellään suositellaan sitten eteenpäin hyviä tekijöitä ja muutenkin tulevaisuutta varten, tulevia kesätöitä varten, niin se on myös sellainen asia, mikä on hyvä pitää mielessä. Ja niitähän on, voi ihan hyvin pyytää sitten myös niitä teidän kesätyönantajia teille sitten suosittelijoiksi, että varsinkin jos on ensimmäinen kesätyö nyt tänä kesänä, niin sitten ensi kesän kesätyöhakuja varten voit sitten hyödyntää kyllä vaikka suosittelijana sitä tämän kesän työnantajaa, jos on hommat hyvin sujunut ja menneet yksi ollut mukava kokemus. Ilman muuta sillä laillakin kannattaa sitten tämä kokemus hyödyntää. Jep. Sitten vielä tämä valmennus. Eli tosiaan 8.5. 10.2. ideoidaan ja testataan niitä pikkuduuni-ideoita ensi kesää varten. Sä tunnistat siellä omia vahvuuksia ja mitä kaikkea sä jo osaat. Sitä ei monesti itse edes hoksaa, mitä kaikkea jo osaakin. Tai vaikka ei oiskaan sitä aiempaa kesätyökokemusta vielä, niin kaivellaan vähän niitä osaamisia sieltä. Ja tosiaan opit myös hinnoittelemaan ja markkinoimaan sitä omaa työtä. Ja tärkeänä asiana tämä laskutusjärjestelmän käyttöön tutustuminen. Ja tosiaan siellä mahdollisuus tavata myös muita kesäpikkuduunareita ja saat ylipäänsä tämmöistä hyödyllistä tietoa sitten työelämästä ja kevytyrittäjyydestä ja monesta muusta. Että valmennus on sillä lailla kyllä niin mahtava mahdollisuus, että ilman muuta toivotaan, että kaikki sen nyt sitten hyödyntää ja pääsette osallistumaan. Ja tosiaan ihan varmasti näistä valmennuksen opeista on hyötyä myös sitten niin kuin myöhemmässä elämässä ja myöhemmässä tai niissä tulevissa työnhaussa. No tässä vielä meidän yhteystiedot kertaalleen. Eli tosiaan ihan kaikissa asioissa saa olla meihin yhteyksissä ja lähes koko kesäpäivystettä, että vähän eri aikaa ollaan lomalla. Ihan hetken aikaa yhtä aikaa tuossa elokuussa sitten. Mitenkäs omaa pajaa palvelee kesän aikana, jos tulee kysyttävä, onko jotakin erityistä, mitä loma-aikana työskennellessä tulee huomioida, tai onko teillä chatti käytössä läpi kesän? Meillä on koko kesän töissä joku, että meitä saa aina jonkun saakin. Hyvä,